tänään testissä P1 vastaan tölkit. Nappasin erilaisia P1 mukaan ja lähdetään testaamaan. Eli 3 tölkkiä tuossa. Ja lähdetään testaamaan. Laitetaan ensin pienin. Tuskin tästä mitään jälkeä tulee, mutta kokeillaan. Joo, ei vielä mitään jälkeä tölkkiin. Seuraavaksi pirat. Sehän paukahti ihan hyvin. Mutta tölkki näyttää pysyvän vieläkin ehjänä. Sitten 5 laukeava. Pistetään toinen samanlainen heti. Seuraavaksi toinen pirat. Jospa tölkki hajoaisi jo nyt. No niin, se hajosi. Pistetään toinen vaan. Tällä tiedetään tähän kanteen. Kansi hajosi, kuin oli odotettavissakin. Sitten TP2, isoin tuote, mitä nyt oli mukana. Miten käy tölkin? Wow, tölkki meni rikki. Eipä siinä kummempia, kiitos kun katsoit ja tilaa kanava.